Suomalaista laskiaista vietettiin Talviukon kartanossa Chalnassa. Suomi-Karjala-seura järjesti iloisen juhlan, johon kuului lauluja, tansseja, leikkejä ja putkurilla ajamista. Laskiaisen juhlimiseen on tultava vain hyvällä tuulella, tämän kaikki tietävät. Chalnassa Talviukon kartanossa pidetty laskiaisjuhla pidettiinkin iloisen tunnelman merkeissä. Tänne saapui Tuomilauluyhtyeen ja Sorinkaltansseyhtyeen jäsenet ja järjestävät oikean juhlan kaikille läsnä oleville. Kuitenkin tämä ei ollut perinteinen venäläinen laskiainen, vaan suomalaiseen tapaan pidetty laskiaisjuhla. Meillä on kyllä tässä karjalaisia leikkiä, mutta ne muistuttavat paljon suomalaisia, koska aikaisemmin ei ollut niin selkeä raja maidemme välillä. Ihmiset leikkivät samoja ulkoleikkiä Suomessa ja Karjalassa. Olemme keränneet laajaa materiaalia, jonka mukaan voimme järjestää leikijuhlat tunnin aikana ihmisille, jotka tulivat katsomaan juhlia ja nauttimaan niistä. Laskiaiseen liittyy mäenlasku ja rekiajelu. Onneksi Talviukon kartanossa riitti kaikille putkureita ja mäki oli hyvin liukas. Kaiken lisäksi juhlissa kilpailtiin huopikkaiden heittoa. Olemme todellakin hyvällä tuulella, koska täällä on hauskoja leikkejä, tansseja ja lauluja. Kiva, että kontopohjalainen yhtyö tanssii ja me laulamme. Tutustuimme tänään uusiin ihmisiin ja saimme uusia ystäviä. Yhteistyössä mukana on myös partnereita Suomesta. Toivottavasti yhteistyömme jatkuu. Tuomi ja Sorinka-yhtyeet ovat täydentäneet toisiaan todellakin hyvin. Suomi-Karjala-seuran jäseninä ne molemmat osallistuvat aktiivisesti seuran toimintaan. Tämän vuoden seura aloitti uudella projektilla nimeltä Suomalaiset pääkaupungissa ja piireissä, jonka toteuttamiseen on siirretty rahoitusta presidentin säätiöstä. Projektin aikana ihmisiä tutustutaan suomalaisten kulttuuriin, johon liittyvät myös juhlat. Olemme aloittaneet täällä laskiaisesta. Sitten huhtikuussa me käymme Kontupohjassa viettämässä pääsiäistyöpajaa. Iso juhla meillä on, se on perinteellinen juhla, juhannus. Toivottavasti ilman rajoituksia me vietämme tavallisen, niin kuin, täydellisen suuren juhlan Viitanassa. Sitten vielä tärkeä juhla meille on joulu, ja suomalaisille se on tietenkin tärkeä juhla vuoden lopussa. Tänä vuonna me vietämme sen Chalnassa. Haluamme kutsua tähän juhlan lapsia, pieniä chalnalaisia, ja heidän kanssa me vietämme juhlan ja sitten pienen kisan. Sellaisen tietokilpailun, missä kerromme suomalaisesta kulttuurista ja haluamme, että pienetkin lapset tietäisivät suomalaisista enemmän. Suomi-Karjala-seuran jäsenet tunnustivat, että suomalainen laskiaisjuhla on heille ensimmäistä kokemusta, eikä kaikkia siihen liittyviä tapoja voitu tuoda heti esille. Näin juhlan lopussa kaikki söivät blinejä laskiaispullien asemesta, mikä johdattaa muuten venäläiseen laskiaiseen. Siitähän juhlitaan täällä parin viikon kuluttua. Julia Pitunova, Dmitri Hambir, Roman Ivanov, Viestit Karjala, Petroskoi.